Niin, hei taas ja tervetuloa seuraamaan Pelataan Silent Hill. Joo, elikkä viime jaksossa meillä on tämmönen kauhean cliffhanger, että Harry Masonin tehtävä on nyt vetää vipua. Katsotaan pystyykö sen siihen. There's a keyhole in the control panel. Ei! Taas kauheat cliffhangerit ja ihan turhaa, koska muistin taas väärin. Use it. Okei. Okay. Ja tosiaankin toi yksi tällainen bonus on se, koska tässä pelissä, riippuen miten sä pelaat tän läpi, niin sä voit saada bonusaseit. Yksi on esimerkiksi kivipora. Ja yksi taisi olla liekin heitin. Ja sit toi katana ja kaikkea toista. Katanassa on se erikoista, että siis Harry Mason lyö sillä katanalla niin lujaa, että se pystyy niinku, niinku, tosiaankin Harry lyö sillä niin lujaa, että Harry niinku itse sit iskunsa voimasta menee metriin eteenpäin. Sen jalat liikut tai mitä, vaan se niinku menee saati hinaa itsensä eteenpäin niillä, joka ikisen lyö niillä. Mut joo, mun varmaan pitää laittaa tähän joku avain, koska varmaan tämä. Use. Joo. Se on ärsyttävä sinänsä, miksi se voinu vaan... No niin, nyt me päästään vetämään tämän vipun, mutta miksi se voinu vaan niinku sanoa, että used the drawbridge key? Niinku nois kaikissa ovissa. Se on ärsyttävä, miksi se vaan niinku... Siis, no jaa, ihan sama, se on yksi kohta tässä pelissä. Ja... Se on pikkuseikka, ei anneta pilata se. Pöhdispään. Mulla vaan, kun mä oon kattonut liikaa... Jos mä hyräilen jotain hämäriä juttuja tää, niin... mä ostin ton Orange Boxin ja... Mä oon pelannut Team Fortress 2, niin... On vähän tullut katsottu näitä Garry's Mod-videoita. Tämmöiseksi Pinis Cupcake. Älkää kysykö, jos ette tiedä. Oho. Tosiaankin, hetken, mitäs tossa lukee? Kontrollit. Voi ei. Mitä? Cam. Mikä? Mikä? Oh, 10 AM to... Mä oon niinku, et mitä, et... Niinku... Et onks tossa joku kameravalvonta niinku... 3 asti tai jotain. Onks tää mitään? On! Ja kuka jättää handgun bulletsei? Siis oikeesti. Sen mä ymmärrän, kun tässä yhdessä paikkaa on... Itseasiassa, onks tää poliisiasema tossa jossain lähellä? Poliis... Joo! Kun tossa on poliisiasema, niin sieltä löytyy aseita, niin se on niinku ihan bonuspaikka, et sinne ei oo pakko mennä. Mut voidaan käydä ihan tsiikaa se, koska tässä ei oo mikään kiire, kai. En mä tiedä, onks te kiire? Apua! Pitäisikö mä en tappaa tolle mulkvisti, anteeksi. Sieltä tuli... Jo, yhden osuma! Meniks yhden osumalla alas? Ui. Kuule, ette nää Ash Ketchumin tekemään mitään tälläs niinku Pokemon-maailmassa. Se olisikin kätevä, ampuu vaan haulikoli Pokemonit. The door is jammed, okei. Okay. Mä muistaisin vaan, että tonne poliisilaitokselle pääsi. Oliko se tosta etuovesta? Mitä toi on? Apina! Apina, mies! Mitä mit... Se Rain, mitä sä teet mun? Mä en tiennyt, mä en muistanut, että... Silent Hillissä on apina mies. Pesarimuisia apinamiehiä. Apua! Oh jaa. Huhhuh. Huhhuh.
toi oli oikeesti tukala paikka. Pitää käyttää health drink. Onneksi meni niin tuohon. Koska apinamiehet, herran jumala. Apinamie, siis... Siis... Vau, wow, me... Joo, tosiaankin täällä muistaakseni on aseita. Tai ainakin näitä... luote. Mut on sekin aika vastuuta, että poliisivoimat on jättäneet luoteita tänne ympäriinsä. Et niinku tyli rikolliset vois ottaa tosta vaan niinku luoteen ja sen aseet. Sitten, että okei, no niin. Vapaus! Hei, onks tossa... Entäs, kun tossa joku kuva? Onks joku tyli... Mitä vittua? Mun mielestä on vähän... Siis mitä? Onks... Joo. Vähän... Mun mielestä on vähän karmiva niinku siis... Niinku poliisiasema. Niinku vähän tuli, mitä vittua? Ja lukko on taas jumissa. Niinku poliisiasema tollanen. En mä tiedä. Onko se sanoma sit joku, että rikus ei kannata lapset? Siusta tulee tällainen. Ah, tää on. There's a memo on the desk. It's called. Huvittava pikku fakta. Officer Gucci on Silent Hill -leffassa. Joo. Is unlikely to be murdered. He apparently died naturally. Joo. but medical records show of Gucci had no apparent symptoms of heart disease. Okay, so he had a high save point. So he had a mysterious death. Mitäs tässä lukee? There's something on it. Product only available in selected areas of Silent Hill. Raw material is white Claudia. A plant peculiar to the region. Manufacturer here. Dealer. Manufacturer. Elikkä tosiaankin Silent Hill oli aiemmin turistikaupunki. Mut sit siellä rupes turismin myötä kasvamaan, ainakin mitä mä oon ymmärtänyt, niin siellä on ruvennut kasvamaan niin kun tollanen huumekauppa. Ja huumeella nimeltä White Claudia, jota niin kun oli niin kun tälle alueelle erikoista, että sitä ei saanut niin kun mistään muualta. Ainakin mitä tämä kirjoitus on meille tietoa antanut. Tässä tallentaa ihan huvin vuoksi. No, tallennetaan tää. Noniin. Mä muuten ärsyttää sellaiset pelit, jos niinku rangaistaa siitä, että jos sä tallennat. Siis esimerkiksi jotkut pelit on... Mä en osannut sanoa niinku mitään, mutta mä muistan, että on sellaisia pelejä, jotka niinku... Et jos sä... Et sä pystyt tallentamaan vain, jos sulla on... No esimerkiksi vaikka nyt tuli meidän Resident Evilissa. Sulla täytyy olla niitä musterrullia, että sä pystyt tallentamaan. Ja jos sulla loppuu ne musterrullat, niin se on sit paha paikka, että sä pystyt tallentamaan missään. Et se on niinku ikävä semmonen rajoittaa toisen semmonen. Toisaalta se luo sellaisen niinku... sellaisen, että sun pitää niinku... Että sun on pakko selviytyä. Koska... Apinamies! No... Herran jumala, apua! Please, sir! Niin, mut se, koska sun pitää niinku olla koko ajan varpailla se, että se kuolee. Niin... Se on niinku sinänsä, mut mun mielestä se on vähän ikävä. Et mä en tiedä teistä. Et mitä mieltä te ootte, et pitäisikö niinku... Tallennuksella olla sellainen, että se... Et sä pystyt milloin tahansa tallentaa, tai niinku... Ainakin, että sulla on rajattomasti tallennuksia. Tai... Sit niinku, et... Apua, katso... Onks toi liito-orava? Mikä toi on? Apua! Apua! Ja jos Candy Kitten kattoo tätä, niin älä please piirrä mulle mitään parituskuvia, jos sä paritat apinamiestä ja Harry Masonia, kiitos. Koska Harry Mason on mun sankari ja nyt tästä loppu tie ja apinamies tulee ja kohta tulee.
Oho, ei tullutkaan. Sieltä tuli Aerodactyl. Näettekö, se koive meni siinä. Ja tässä on... Ja sieltä on koirat vapaana! Jaha. Jää. Yeah. Joo. Joo. No, mä tallennan tuohon. Reception. Niin, että tähän mä viimeksi tallensin. Tai mä olin tallentanut. Niinku, että mulla oli kaksi tallennuspaikkaa. Yksi oli niinku vartti ennen sitä koulun bossia. Ja toinen oli sit tässä. Niin mä sit ajattelin, että koska tossa on kumminkin tapahtuu jonkin verran tossa matkan välissä, niinku käydään siellä kirkolla ja niin poispäin, niin... niin mä ajattelin vaan, että vedän sitten sen, koska ei se vartti suuri uhraus ole. Tosiaan, kuka toi on? Kuka toi on? Oh yeah. Mitä se lukee? Mitä se lukee? Mennään... Hyi hel... Ei se olekaan niin hottis kuin mä luulin. Aina tos seinällä, tos... Vastapäisellä seinällä. Tossa on, toi on tän paikan kartta. Ja kun mä ekan kerran pelin tän pelin läpi, mulla kävi sellaista, että mä en huomannut ottaa sitä mukaan tässä heti alussa. Niin mulla kävi sit sellaista, että mä otisin tän koko sairaalan. Joo, ja tää sairaala on seuraava kenttä. Tai no, NS-kenttä, jos niitä... Kun niitä voi tavallaan kutsua sellaiseksi, niin... Mä haluaisin vetää se ilman karttaa. Ja... Koska tää on tämmönen vähän niinku tämmönen puzzle-selvitymispeli ja niin poispäin. Ja joutuu menee niinku... Että ei oo kovin putkimainen. Niin oli vähän hankalaa. Mutta joo. Jos muistan oikein, niin pitää sit tänne mennä. Ja pitäisi jotain jopa tapahtua. Joo. Oli sillä pakollinen kana. Sanokaa mitä sanotte, mun mielestä tossa niinku, tässä pelissä on hyvät tällaiset cutsceneit. Sitäkin tollaset. Se kattokaa nyt! Tyyppi ampuu puolen metrin päästä ihan suoraan. Ja Harry... Wait, I'm not here to fight. Selviytyy siitä. My name is Harry Mason, I'm in town on vacation. Thank God. Joko Harry on jumala tai I'm Dr. Michael Kaufman. Sitten Dr. Michael Kaufman. So maybe you can tell me what's going on. On huono ampuja tai sit molemmat. I really can't say. I was taking a nap in the staff room when I woke up. It was like this. Everyone seems to have disappeared. And it's snowing out. This time of year, something's gone seriously wrong. Did you see those monsters? Have you ever seen such aberrations? Ever even heard of such things? You and I both know creatures like that don't exist. Yeah. Yeah. Have you seen a little girl anywhere? Siinä se tuli. I'm looking for my daughter. She's only 7. Short, black hair. She's missing. I'm sorry. But with all those monsters around, I highly doubt that she's... Sorry. Awkward. I didn't mean to alarm you. Your wife, she's here with you? She died 4 years ago. Oh, yeah. Now it's just me and my daughter. I see. I'm sorry. Well, I'd better be going. I can't just sit around here doing nothing. So long. Good luck out there.